Noituus. Noituus tarkoittaa yliluonnollisten voimien hallitsemista. Noituuden harjoittaja nimitetään noidaksi. Noidat ovat saattaneet toimia yhteisön parantajina ja esimerkiksi loitsujen avulla pyrkineet parantamaan sairauksia. Toisen ihmisen vahingoittamista taikuuden keinoin on myös pelätty suuresti. Noita uskomuksia on ollut lähes kaikissa kulttuureissa, suomalaisessa kansanperinteessä. Noita uskon vanhaa muotoa edustaa usko tietäjiin. Kristillisessä Euroopassa, myös Suomessa varsinkin myöhäiskeskiajalla ja uuden ajan alussa oli laajoja noitavainoja. Monissa kehitysmaissa noitausko on säilynyt, on olemassa myös kehittyneissä yhteiskunnissa harjoitettua nykynoituutta. Antropologiassa on eroteltu kaksi taikuuden luonnetta. Valkoinen magia on julkista ja hyväksyttyä, musta magia yksityistä ja paheksuttua. Valkoista magiaa edustavat yhteisön hyväksymät yliluonnolliset parantajat ja auttajat, kuten samanit. Mustaa magiaa käytetään vahingoittamistarkoituksessa. Pohjanmaan ja Peräpohjolan asukkaiden joukossa on kaikkialla tietäjiä noitia, ikään kuin se olisi niiden kotimaa. Suomalaisessa kansanperinteessä noita tarkoitti keskiaikainen kronikoitsija Olaus Magnus Gothus kuvaa laajasti suomalaisten noitien taikakeinoja. Suomalaiset tietäjät muun muassa myivät tuulta ostettavaksi kauppiaille, jotka eivät kovan vastatuulen vuoksi pystyneet lähtemään merelle. Maksun saatuaan he antoivat heille 3 noiduttua solmua, jotka olivat peräkkäin tehty nahkahihnan sellaisin opastuksiin, että jos he avaisivat ensimmäisen, he saisivat lempeitä tuulia, tai toisen niin navakampia, mutta jos he päästäisivät irti kolmannen, he joutuisivat niin raivokkaaseen myrskyyn, että eivät keulaasta näkisi vältettäviä kareja. Keskilaivassa pysyisi jaloillaan laskeakseen purjeet, eivätkä kaikki voiminkaan kykenisi hoitelemaan peräisintä, ja kovia ovat kokeneet ne, jotka halveksien ovat kieltäneet, että tuollaisissa solmuissa voisi piillä sellainen voima. Suomalaisen tietäjäperinnön ei lakannut kristinuskon tulon myötä, vaikka käännyttäjät yrittivät parhaansa mukaan kitkeä vanhoja tapoja. Noituus Raamatussa. Raamatussa Mooses sai Jumalalta käskyn kansalleen, ettei tulisi harjoittaa noituutta, velhoutta, kehottaa ihmistä kulkemaan tulen läpi, taikoja syödä, veristä tai ennustamista. Apostoli Paavali mainitsee Galatalaiskirjassa noituuden, kun hän luettelee lihan eri tekoja, joita harjoittamalla ei peri Jumalan valtakunta. Uusnoituus. Uuspakanuus ja etenkin Britanniassa 1940-luvulla syntynyt Mikka, uusnoituuden suosituin muoto, ovat kasvattaneet suosiotaan eri 60- ja 70-lukujen kulttuuristen muutosten myötä. Nykyään noituuteen uskotaan laajalti muun muassa eräissä Afrikan maissa. Tansaniassa on vuosina 2007-2009 surmattu yli 50 albiinoa ja Burundissa 12 albiinoin raajoista ja elimistä tehdään taikakaluja. Vuonna 2009 Ugandassa kirjattiin 123 surmaa, joiden arvioitiin liittyä noituuteen. Surmatut ovat enimmäkseen lapsia, joiden sukuelimiä ja muita ruumiinosia käytetään rikastuttamaan noitien asukkaita nopeasti. Eteläisessä Afrikassa ihmisten surmaamista ja ruumiinosien käyttämistä noituuteen nimitetään mutimurhiksi, sulujen lääkettä tarkoittavan sanan mukaan. Toisaalta noitia myös pelätään ja vainotaan nykyäänkin. Lähinnä Saharan eteläpuolisessa Afrikassa tapetaan tuhansia vuosittain noitavainoissa. Erityisesti Nigeriassa on tuhansia lapsia ajettu kodeistaan noidiksi syytettynä. No huh. Semmosta. Eipä siinä. Ollaan syömään kaurapuuroa. Moro.